Joskus rintasi saattavat tuntua turvonneilta ja kuumottavilta. Tällöin kyse voi olla rintojen pakkautumisesta. Rinnat ovat pingoittuneet, kovat, kipeät ja aristavat. Sinulla voi myös olla lämpöä, imetys tekee kipeää ja vastasyntyneen on vaikea saada rinnasta otetta. Paras tapa välttää rintojen pakkautumista ja sitä kautta mahdollisesti muodostuvat tiihdytukosta on imettää tiheään ja varmistaa, että vauvalla on hyvä imuote, sillä silloin vauva saa tyhjennettyä rinnan melko tehokkaasti. Hoitona rintojen pakkautumiseen voit käyttää esimerkiksi lämmintä kaurapussia tai lämmintä suihkua ennen imetystä. Lisäksi voit käyttää viileitä kääreitä imetyksen välillä laskemaan turvotusta. Kääreen voi tehdä esimerkiksi kaalinlehdistä, joihin on tehty haarukalla reikiä. Tärkeää on muistaa myös hyvä nesteytys ja lepo. Tarvittaessa voit ottaa tulehduskipulääkkeen alentamaan kuumetta. Rintatulehduksen oireet ovat samat kuin tiehyttukoksessa, mutta parantuakseen tulehdus saattaa vaatia antibiootin. Rintatulehdus voi johtua joko bakteerin aiheuttamasta tulehduksesta tai siitä, että maito on pakkautunut rintaan eikä pääse ulos. Bakteeritulehdukseen viittaa esimerkiksi haavauma nännissä, verimaidon joukossa sekä ärhäkät äkillisesti alkavat oireet. Toisin kuin luullaan, kylmälle altistuminen, esimerkiksi uiminen, ei altista rintatulehdukselle. Lisää tästä ja muista aiheista ilmaisessa Leijät äitiysapplikaatiossamme. Leijät. The toughest job in the world just got a little easier.